Moikka! Mä oon Bibobookin Laura ja mulle on tullut postia. Sain tällaisen paketti-ilmoituksen ja lähettäjä on Kiina. Täytyy ihan sellainen pieni alustus ottaa tähän, että mä en yleensä tilaa mitään tällaisista nettikaupoista, enkä varsinkaan Kiinasta. Mutta nyt oli sellainen kirja-aiheinen asia, jonka yksi mun kaveri vinkkasi Instagramissa, että mä sitten sorruin ja tilasin sen ja nyt mä lähden hakemaan sitä postista. Täytyy toivoa, että se on mieluinen ja se on juuri sellainen kuin kaikissa kuvissa ja mainoksissa. Mutta joo, lähdetään postiin. Nyt on paketti hallussa, tällainen pitkulainen, lähdetään avaamaan sitä. No niin, nyt on sakset ja tää paketti ja aletaan tää unboxing. Tai siis tämähän ei nyt varsinaisesti ole mikään boxing, koska tässä ei varsinaisesti ole mitään boksia. Tadaa! Joo, siis mulla on vähän sellainen ristiriitainen suhde näihin unboxing ja haul-videoihin, koska tässä maailmassa on jo ihan tarpeeksi tavaraa. Ja sitä ei meistä varmaan kauhean moni hirveästi enempää tarvitsisi, mutta olen minäkin vain ihminen, enkä toimi niin kuin saarnaan, joten sitten tosiaan tuli tilattua itsekin tällainen juliste. Katsotaan, täällä on vielä näin. Ai herra, tästä tulipa sellainen muovinen haju. Tässä on juliste, joka on 100 Essential Books. Eli tässä voi raaputella esiin ne kirjat, mitkä on lukenut, ja tässä tulee tosiaan vähän tällainen bucket list. Mun on pakko sanoa, että mä en itse asiassa tiedä, mitä kaikkia kirjoja tässä on, koska siinä kaupan kuvauksessa ei näkynyt mitään tästä julisteesta. Ei näkyy ihan vaan niinku pieniä palasia, he eivät varmaan halua paljastaa tätä 100 kirjalistaansa, mutta mä oon aika varma, että mä oon ainakin yhden kirjan lukenut. Joten lähdetään nyt tutustumaan, että mitä kaikkea täällä on tarjolla. On vielä vähän epäselvää, että minne mä ripustan ton julisteen. Laitanko mä sitä tänne jonnekin kotiin vai vienkö mä sen kenties työpaikalle. Tää mulle tulee olemaan sellainen aika pitkäaikainen projekti noiden 100 kirjan lukeminen. Eli niitä nyt ihan joka päivä tarvitsee olla raaputtamassa. Et saattaa olla, että ehkä mä vien sen mun työpaikalle, laitan sen teippaan seinään ja voin olla sitten työkavereille, että nämä kirjat olen lukenut ja olen tällainen kulttuurikirja-ihminen. No hehe, mutta se on myös tosi kivan näköinen se juliste. Kiitos kun katsoit tän videon. Ootko sä tehnyt jotain kirjaostoksia viime aikoina tai kirjoihin liittyviä ostoksia? Toisaalta mä en tiedä, uskallanko mä kysyä tätä kysymystä, koska jos mä taas repsahdan johonkin vastaavaan, niin meillä alkaa kohta seinätila loppua kesken. Kiitoksia kun katsoit. Palataan seuraavalla videolla. Moi moi!